Mun päivä Kreetalla. Huomenta menen aamiaiselle heti herättyä. Hotelli aamiainen oli niin hyvä. Varsinkin omuletti. Eka valitaan lisäainekset ja omuletti valmistetaan sulle. Voi myös pyytää erilaisia kaaveja. Huone on siivottu. He laittaa erilaisia kokkia joka päivä. Tosi ihanaa. Teen jääteettä ennen kuin menen ulos. Kohti rantaa. On niin kätevää mennä rannalle, koska se on hotellin yhteydessä. Ranta näyttää jo hullulta. Nyt auringonottamista, lukemista ja uimista. Ja taas otan aurinkoa, luen ja uin. Sitten syöttiin kreikkalaista salaatia ja porsan suklakia. Ja taas nautin merestä. Smaragdin värinen Egeanmeri on niin taivaallinen. Rantapäivän jälkeen laitoin kylmän kasvomaskin viilentämään ihoa ja otin C-vitamiinin. Dinneriksi ravintola kellari. Olin utelias liittyykö ravintolan nimi Suomeen. Ruoka oli niin maukasta, varsinkin koska rakastan mereneläviä. Sitten saimme tämän sitruuna utodrinkin aterian jälkeen. Se maistuu niinku salmari. Oho, joten kokeilin uudestaan. Salmari.